Liikuntavinkkinä hiihto. Hiihtotyylejä on 2. Perinteinen hiihto, jossa pitovoiteet tai pitopohja, suksi on se olennainen asia. Ja että siellä pohjassa on oikeanlainen pito. Sitten on luistelutyyli, jossa pitovoiteita ei ole. Ja toki suksikin siinä ratkaisee, mutta siinä ei ole silloin pitovoiteita. Sauvoissa on ehkä hieman ero. Luisteluhiihdossa on pidempi sauva kuin perinteisessä hiihdossa. Tyyleissä on se, että saa painonsiirron. Kummatkin tyylit ovat tärkeät siinä, että saat painonsiirron siirrettyä aina jalalta toiselle. Näytän tässä kummankin tyylin perusasioita. Tasatyönnössä olennaisinta on, että työntö tapahtuu hieman edestä. Sauvojen maahanmenopaikka on tuossa monojen etupuolella. Roikut hieman käsien varassa ja painat käsillä niin, että pääset eteenpäin ja rennosti työnnät kädet tuonne taakse. Ja sieltä taas palautat kädet tähän eteen. Laskuasento. Eli laskuasennossa olennaista on se, että olet rento, viet kädet sivulle kainaloihin, nojaat hieman eteen, pylly taakse, selkä suorana ja katse eteenpäin. Ja tästä on hyvä joustaa polvista maaston muotoja. Vuorohiihto. Vuorohiihdossa on tärkeää painonsiirto. Siirret painoa sukselta toiselle, kun askellat eteenpäin. Tärkeää tietenkin on se, että suksi pitää. Tämä on hyvä tällaista leppoisaa hiihtoa, tämä vuorohiihto. Vuorohiihdon hiihtokohta on ehkä ylämäet ja loivat ylämäet. Ja tasaisilla voi keventää myös hiihtämällä välillä vuorohiihtoa. Potkullinen tasatyöntö. Eli tasatyöntö muuten samalla tavalla, mutta kevennät ja lisäät vauhtia potkaisemalla. Siirrät painon sille potkaisevalle sukselle ja potkaiset taakse rennosti samalla kun työnnät. Muuten työntö tapahtuu samalla tavalla kuin tasatyöntö. Kädet rentona ja roikut siellä sauvojen varassa ja sieltä napakkatyöntö taakse. Pidä kädet rentona ja vie käsi aina taakse asti. Luisteluhiihdossa on useampaa tyyliä. Helpoin tyyli opetella on tavallinen luisteluhiihto, jossa suksi liukuu puolelta toiselle ja joka toiselle potkulle tulee työntö. Luisteluasento on hieman etukumara. Viet suksea koko suksen pohjalla, ei suksen kantilla, vuorotellen sivulta toiselle. Tätä voi opetella niin, että lähdet kävelemään kuin ankka. Monet opettelevat semmoista ankkakävelyä ja sieltä sitten tulee se luistelurytmi ja tahti. Mugreenin tyyli, eli Mugreen tyyli tarkoittaa, että työnnät myös joka toiselle, mutta liuutat pitemmälti ja tarvitsee hieman enemmän voimaa. Ja jos katsoo kilpahiihtäjiä, niin tätä käytetään yleensä alamäen tullessa. Tärkeää on myös rentous ja se, että saat suksen menemään sinne oikeaan suuntaan. Sitten vielä yksi on Vasper. Ja tämä tyyli on sellainen, että työnnetään joka potkulle luistellessa. Olennaista myös on se, että työntö tapahtuu rennosti ja annat liukua sen suksen. Tämä myös tarvitsee hieman enemmän voimaa ja aika monet hiihtäjät käyttävät tätä myös loivissa ylämäissä nopeuttaakseen sitä hiihtoa. Mutta tosiaan paras tyyli opetella luisteluhiihtoa on ankkakävely ensin ja sitten se perinteinen luisteluhiihto, jossa työnnät rennosti.